Tervetuloa mukaan Think Circle-keskusteluun. Tänään aiheena on globaalisti vastuullinen ja vaikutusvaltainen Suomi ja erityisesti se, mikä on yritysten rooli vastuullisuuden suhteen. Luontokato, ilmastonmuutos, aikamme isoja kysymyksiä. Miten menestyä vastuullisena yrityksenä ja miten olla kiertotalouden edelläkävijä? Miten varmistaa, että juuri Suomi on se maa, jossa tärkeitä innovaatioita syntyy? Muun muassa näitä kysymyksiä kysymme tänään. Ja tietysti saadaan niihin vastauksiakin. Think Circle-keskusteluissa tuodaan yhteen asiantuntijoita, synnytetään keskustelua, jotta parhaat käytännöt ja ideat voidaan saada jakoon, tavoitteena saada rakennettua kestävämpää tulevaisuutta. Osallistukaa tekin, hyvä yleisö, keskusteluun. Siinä näytön oikealla puolella pitäisi olla laatikko, jossa lukee Q&A. Sinne voi kirjoittaa kysymyksen milloin tahansa tai sitten äänestää jonkun muun kysymystä, niin nähdään, että se kiinnostaa ja se tulisi sitten kysytyksi. Huomioikaa, että jos olette niin sanotussa koko näytön tilassa, niin se pieni laatikko ei siinä näy, eli pistäkää sitten vähän ruutu pienemmäksi, niin Q&A:kin sinne pongahtaa. Ja nyt itse asiaan. Meillä on 6 loistavaa keskustelijaa tänään mukana. Tervetuloa aakkosjärjestyksessä. Vastuullisen liiketoiminnan professori Minna Halme Aalto-yliopistosta, Business Finlandin pääjohtaja Niina Kopola, Hanna Laureen kauppapolitiikan johtaja Elinkeinoelämän keskusliitosta, Euroopan parlamentin jäsen Sirpa Pietikäinen, kokoomuksen edustaja Huhtamäen henkilöstö- ja työturvallisuusjohtaja Teija Sarajärvi, ja Huhtamäki, hän on siis tämän Think Circlein taustalla. Ja kaupan ja kehityksen suurlähettiläs Pekka Voutilainen ulkoministeriöstä. Suurkiitos tässä vaiheessa, että olette kaikki mukana. Täsmäkysymykset jokaiselle, ja sitten toivon, että käydään keskustelua. Teitä on sen verran paljon, niin yritetään pitää puheenvuorot napakoina, ei luennoida, vaikka jokaisella olisi tietysti tosi paljon sanottavaa. Ja tarttukaa toisten ajatuksiin. Pystyn näkemään, jos nostatte siellä kättä ylös, tai sitten voitte ihan vaan antaa palaakin, mutta ei puhuta kaikki päällekkäin. Minna Halme, aloitetaan sinusta. Olet siis vastuullisen liiketoiminnan professori ja sanonut, että meillä on käsillä eksistentiaalinen kriisi ja että markkinat yksin eivät saa yrityksiä toimimaan vastuullisesti. Mitä todelliseen muutokseen sitten tarvitaan? No jos ajatellaan sitä, että yritysmaailmassa on monenlaisia toimijoita, on niitä, jotka on innovatiivisia, vastuullisia, tekee muutoksia toimintaansa, ja sitten on toisaalta enemmän häntäpään yrityksiä, jotka hyötyy siitä, että käyttävät olemassa olevaa mahdollisesti saastuttavaa teknologiaa ja tuotteita ja liiketoimintamalleja. Ja nythän meidän pitäisi tästä vastuullisuusnäkökulmasta jotenkin pystyä edistämään sitä, että ne innovatiiviset yritykset tuotteineen, teknologioineen, liiketoimintoineen menestyvät markkinoilla. Ja tästä syystä me tarvitaan kuluttajien ja asiakkaiden tietoisuuden ja ostopäätösten lisäksi myös fiksua lainsäädäntöä, joka asettaa kunnianhimoisia tavoitteita ja sillä tavalla auttaa niitä vastuullisia kestävän kehityksen ratkaisuja yrityksistä tulemaan markkinoille ja tekee hankalammaksi niiden saastuttavampien vapaamatkustajayritysten aseman. Ja tästä syystä toivoisin, että etujärjestöissä näillä edelläkävijäyrityksillä ja niillä uusilla ratkaisuilla olisi mahdollisimman paljon, sanoisiko, että niitä lobattaisiin paljon sinne lainsäädännön suuntaan ja toimialan sisäisesti myös. Hyvä ensimmäinen viesti varmasti näistä aiheista. Kohta päästään enemmänkin puhumaan. Business Finlandin pääjohtaja Niina Kopola seuraavaksi. Business Finland tarjoaa siis innovaatiorahoitusta ja kansainvälistymispalveluita suomalaisille yrityksille. Miten hyvin vastuullisuus on jo suomalaisyritysten toiminnassa? Kiitos. Joo, kiinnostavaa puhua tässä heti Minnan jälkeen, koska mulla on ehkä hiukan positiivisempi näkemä tähän koko asiaan. Mun mielestä yritykset on huomanneet, että maailman pelastaminen on hyvää liiketoimintaa. Eli yritykset tänä päivänä ovat huomanneet sen, että he voivat erottautua joukosta sillä, että heillä nämä vastuullisuusasiat on paremmalla tasolla kuin mitä lainsäädäntö vaatii ja paremmalla tasolla ehkä kuin kilpailijat. Ja sitä myöden heille syntyy siitä kilpailu
etua, koska heidän toimintansa, heidän tuotteensa, heidän liiketoimintamallinsa, kaikkea tätä voi myydä asiakkaille, oli ne sitten kuluttajia tai toisia liiketoimintoja, näillä juurikin näillä perusteilla. Sitten myöskin yrityksethän toteuttaa vastuullisuuttaan aina siinä omassa viitekehyksessään, eli siinä liiketoiminnassa, siinä toimialalla, missä he toimii, joten nämä vastuullisuusasiat näyttää hyvin erilaisilta erilaisissa erilaisilla liiketoiminta-alueilla. Sitten vielä ehkä se kolmas pointti on, mitä Minnakin toi ansiokkaasti esille, että innovaatiothan on ne, joiden kautta nämä vastuullisuuden asiat nyt kähtää eteenpäin. Ja mun mielestä tässäkin yritykset on hyvinkin selkeästi huomannut, että se on se tapa eteenpäin. Pitää innovoida, jotta on jotain uutta tarjottavaa. Ja kun lähdetään sitä jotain uutta kehittämään, niin siinä on kyllä pääsääntöisesti se vastuullisuus mukana. Ei kukaan enää lähde mitään sellaista uutta kehittämään, joka olisi niin kuin, jos nyt voi sanoa, vastuuttomampaa tai ei täyttäisi kestävän kehityksen kriteereitä. Kiitos Niina, oletkin tai hyvin sanoa, että innovaatiot pelastavat maailman. Mennään Hanna Laureenin, johdat kauppapolitiikkaa EK:ssa. Tässä jo Minnan puheenvuorossa tuli esiin sääntely ja sen merkitys. Miten sinä näet sääntelyn merkityksen, kun puhutaan vastuullisuudesta ja yritysmaailmasta? Mä en nyt kuule Hannaa. Hei, tehdäänkö niin, että Hanna korjaat sitä mikkiongelmaa meidän teknisen henkilökunnan kanssa ja me siirrytään tässä vaiheessa hetkeksi eteenpäin europarlamentaarikko Sirpa Pietikäiseen. Sirpa, me tiedetään, että sulla on pitkä kokemus tässä, olet ajanut vastuullisuutta ja ympäristöasioita, niin mikä on se muutos, mitä olet todistanut, sanotaan viimeisen 10 vuoden aikana? Tämä muutos on ollut aivan valtava. Eli ei voi sanoa, että vastuu on tulossa liike-elämään ja se, että liike-elämä osaisi katsoa pidemmälle myöskin tämä future proof tulevaisuus testattuna, vaan täytyy sanoa, että se on jo täällä. Ja ainakin semmoinen reilu kolmannes yrityksistä on jo siellä. Ja itse asiassa väittäisin, että se porukka on kyllä eteenpäin katsovampaa, radikaalimpaa ja kunnianhimoisempaa kuin politiikka keskimäärin. Ja sen takia myöskin sitten tätä yhteistyötä tarvitaan entistä enemmän. Ja se on tuohon, kun Minna viittasi, että tarvitaan fiksua sääntelyä. Niin mä uskon, että kun tämä on aika radikaali paradigmamuutos. Me tarvitaan juuri tätä tiivistä vuoropuhelua, että me löydetään ne oikeat ja tehokkaat sääntelykeinot, millä autetaan tätä ja vauhditetaan muutosta. Ihan positiivista kuulla, että reilu kolmannes yrityksistä on jo sitä hyvää eteenpäin katsovaa porukkaa. Mennään Huhtamäkeen. Teija Sarajärvi. Sama kysymys tavallaan kuin Sirpalle, mutta nyt yhden yrityksen tasolla, eli käytännössä. Miten teillä Huhtamäellä asenne ja toiminta suhteessa vastuullisuuteen on muuttunut? Niin, tässä oli monta hyvää puheenvuoroa, jotka tavallaan viittasivat siihen, että miten me Huhtamäellä ollaan tätä asiaa käsitelty ja miten suhtautuminen on muuttunut. Eli totta kai meilläkin, niin kuin mä oletan kaikilla muilla, ainakin isoilla suomalaisilla yrityksillä, jonka viitekehyksessä itse työskennellen, niin on ollut vastuullisuus jo agendalla. Me ollaan katsottu työolovaatimuksia yleisten standardien ja ihmisoikeusjulistusten mukaan jo jonkun aikaa. Ja niin kuin tässä aikaisemmissa puheenvuorossa mainittiin, niin usein lainsäädäntö ei riitä, niin sitten on täytynyt tehdä omia tällaisia sosiaalisia ja eettisiä arviointeja. Mutta sen lisäksi tietysti me ollaan haluttu olla vaatimusten mukaisia, eli noudattaa compliancea. Mutta viime vuonna, kun uudistimme strategiaa, niin silloin me hoksattiin se, mitä tässä tuli esille, että vastuullisuus on meille erottautumistekijä. Ja se johti siihen, että me uudistettiin strategia, joka meillä on nyt kovin transformatiivinen, ja siellä vastuullisuus on keskiössä. Yhdessä digitalisaation ja innovaatioiden kanssa, koska nämä kaikki kolme palvelee toisiaan. Ja nyt me ollaan sitä strategiaa lähdetty jalkauttamaan monella eri tasolla. Ulkoisesti tavoitteita antaen, sisäisesti asiaa palkitsemiseen asti vieden, asiaa tapetilla pitäen ulkopuolisten hyväntekeväisyysjärjestöjen kanssa työskennellen.
Ja tavallaan nyt se seuraavan tason transformaatio on alkanut, ja ei me havellakaan siitä, että tämä olisi yhden yön aikana valmista, mutta nyt se tahtotila on kirkastettu, ja meidän koko visio ja missiokin on rakennettu tämän vastuullisuusteeman ympärille. Ja työskennellään. Tosi mielenkiintoinen keskustelu ja jo tärkeitä huomioita tullut edellisiltä puhujilta. Kiitos Teija. Joo, ja palataan tähän myös niin kuin siihen, että mikä on niin kuin semmoisen äärimmäisen rehellisyyden merkitys tässä vastuullisuuskysymyksessä. Mutta mennään kaupan ja kehityksen suurlähettilääseen Pekka Voutilainen ulkoministeriöstä. Me ollaan tässä kuultu monesta suusta, että suomalaisyritykset on aika hyvin omaksuneet vastuullisuuden, mutta oma kokemuksesi liittyen kehitysmaihin suuntaavista suomalaisyrityksistä on osittain eri, niin voitko sitä avata meille? Kiitos. Ensinnäkin mukava olla täällä. Tämä on todella, todella hieno tilaisuus. Mun tehtäväni on katsoa nimenomaan tuonne kehitysmaakauppaan ja kehitysmaihin tapahtuvan kaupan lisäämiseksi, jossa ollaan hieman takamatkalla suomalaisten toimijoiden osalta. Pääsääntöisesti melkein voi sanoa, että isot yritykset on erittäin vastuullisesti toimivia, jotka ottaa huomioon kestävän kehityksen tavoitteet, jotka on edellytys monta kertaa myös rahoittajilta, että pystytään toimimaan noilla markkinoilla. Eli rahoittajat, kansainväliset kehitysrahoittajat monta kertaa edellyttävät myös sen, että tämä vastuullisuusaspekti huomioidaan. Heittäisin peliin myös sen, että tässä on kuitenkin erityisesti kehittyvässä maailmassa myöskin meneillään ISA-arvous. Ja tällä tarkoitan sitä, että se, miten vaikkapa länsimaiset toimijat ymmärtävät arvot, ei välttämättä ole enää samanlainen silloin, kun puhutaan vaikkapa kiinalaisista yrityksistä, jotka tuovat mukanaan myöskin rahoituksen tullessaan ja arvot, jotka eivät välttämättä ole yksi yhteen eurooppalaisten tai amerikkalaisten arvojen kanssa ja kuitenkin näillä samoilla markkinoilla sitten kilpailla. Mutta isossa kuvassa suomalaiset ovat kyllä erittäin vastuullisia toimijoita ja tämä on kyllä selvä kilpailutekijä. Kiitos. Kiitos hyvistä huomioista. Ja näinhän se tietysti on, että jotta pystytään maailmalla kilpailemaan, niin sääntöjen pitäisi olla samat. Nyt meillä on muuten Hannan äänet on palautunut, niin Hanna, haluatko jatkaa siitä, mistä puhuttiin? Eli kysymys oli se, että mikä merkitys sääntelyllä on, kun puhutaan vastuullisuudesta ja yrityksistä? Ja aloita ihan alusta, koska me ei kuultu mitään vielä. Hyvä, heitin kuulokkeet mäkeen. Tietysti täytyy sanoa niin, että lainsäädäntöön kehittyy sen mukaan, mitä yhteiskunnan arvot kehittyy ja tietoisuus ja kompleksisuus ja ratkaistaan ongelmia. Toisaalta tietysti lainsäädäntö on aina jälkijunassa, koska tiedetään, Sirpa ainakin tietää, että prosessi on aika hidas ja demokratiassa näin se on. Se ehkä, mikä sen vastuullisuuden ja sääntelyn näin niin kuin yritysnäkökulmasta ero on, että kun yritys noudattaa lakia, niin taloudellinen perustehan on se sanktioiden välttäminen. Siis tämä on, totta kai siinä on varmasti altruistisia syitä, mutta taloudellinen peruste on sanktioiden välttäminen. Kun yritys on vastuullinen, ihan kuten tuossa Huhtamäeltäkin kuvattiin, niin peruste on pyrkimys lisätä tuottoja tai tuottojen menettämisen pelko. Tämä on tämmöinen realistis-taloudellinen näkökulma tähän. Silloin tietysti, kun puhutaan kansainvälisestä kaupasta, eli EU:n ulkorajat ylittävästä kaupasta, niin silloin kyse on kansainvälisestä laista, jolla sitä enimmäkseen säädellään, ja kauppasopimuksista. Ja on ihan tarpeen, että jos meillä Euroopassa odotetaan, että toimitaan rajojen sisällä vastuullisesti, niin myös silloin meidän kotimarkkinayritykset, kun toimivat muualla, toimivat vastuullisesti, tai kun rajan yli tulee tavaraa, niin toimitaan niin, että ei lisätä vaikka luontokatoa sitten EU:n ulkopuolella. Kiitos Hanna. Luontokatohan on nyt semmoinen oikeastaan niin kuin uusi asia, mikä on tullut hyvin vahvasti tähän ilmastonmuutoksen rinnalle. Jatketaan pikkasen tästä sääntelystä nimenomaan. Satuin juuri matkalla, kun olin tänne studiolle lukemaan kauppalehteä, ja siellä oli juttu tästä EU:n komission valmistelemasta
merkittävästä lakiuudistuksesta. Nyt luen pätkän kauppalehteä. Paketti käsittelee yritysten toiminnan ja hankinnan vastuullisuutta, asettaisi yrityksille velvollisuuden arvioida oman toimintansa ja hankinnan vastuullisuutta muun muassa ihmisoikeuksien, kestävän kehityksen ja ympäristön kannalta. Ja yritykselle asetettaisiin velvollisuus vaikuttaa hankinnan vastuullisuuteen. Varmaan Sirpalta ensimmäinen kysymys, että miten onnistunut ja miten merkittävä tämä EU-paketti nyt sitten on? Se on tärkeää, ja se on tärkeää luonnollisesti siksi, että jos me katsotaan yritysten vaikutusta, niin se taloudellinen vaikutushan on iso, ja me ollaan pitkään sen vuoksi jo säädelty vaikkapa nyt sitten kirjanpitovelvollisuus ja tilintarkastusvelvollisuus ja veronmaksuvelvollisuus tätä puolta. Ja nyt me huomataan, että jos me ajatellaan vaikka ympäristövaikutusta, vaikka sitä ilmastovaikutusta, niin siellä sen merkitys ihmiskunnan ja meidän kannalta on vielä isompi kuin se taloudellinen vaikutus, jolloin yritysvastuussa ei voi ajatella, että se ympäristö on jotain til, se on ikään kuin sitä kuorutusta kakun päälle. Tämä on kiva, että me ollaan sen lisäksi vielä mukavia ja eettisiä ja suojellaan ihmisiä ja eläimiä, vaan kysymys on ihan fundamenteista, miten toimitaan niin, että tämä maapallo pysyy kasassa. Ja silloin se tarkoittaa sitä, että se pitää olla samoilla periaatteilla aivan yhtä tiukkaa kuin mitä se on tämän talousvastuun puolella. Ja ihan lyhyesti tähän vielä se, että usein esimerkiksi hyvin toimivilta yrityksiltä Suomesta kuulee se, että no minkä takia tällaista sääntelyä tehdään, että mehän tehdään jo kaikki, mitä me voidaan. Niin kysymys on siitä, että silloin kun se on harmonisoitua, niin se on vertailtavaa. Me voidaan nähdä se ero niiden kuningastoimijoiden eduksi, jotka toimivat jo hyvin. Ja toisaalta se on vähän niin kuin rikoslaki, se ottaa koppiin sieltä sitten nekin jälkeen jääneet, jotka ei sitä vapaaehtoisesti noudata. Ja erityisen tärkeää on kansainvälisesti ja toivottavasti, kun EU on edelläkävijä, niin yhdessä Yhdysvaltojen hallinnon kanssa tätä asteita onnistutaan viemään globaaliksi sääntelyksi myös. Teija, näin, että käsi oli pystyssä. Ole hyvä. Joo, lyhyt kommentti tähän, että just niin kuin Sirpa sanoi, niin ilman muutahan yrityksenä sä katsot sitä vastuullisuutta mahdollisimman laajasti. Oli se sitten alihankkijaa tai ihmisoikeuksia, me ollaan siihen arviointiin nyt menossa. Mutta mä näen sen sääntelyn niin kuin ymmärsin, että Sirpa sanoi, että kyllähän se antaisi meille sit yhteistä raamia, ettei jokaisen yrityksen tarvitsisi itse hakea sitä julistusta tai niitä standardeja, niin kuin me nyt ollaan tehty, ja niihin sitten verrata. Kunhan se sääntely on semmoinen raamin tyyppinen, ettei siitä tule sitten mahdoton viedä käytäntöön niin kuin yksityiskohtiensa vuoksi. No tähän oli EK suhtautunut vähän kriittisesti tähän tulevaan pakettiin, niin pystytkö Hanna avaamaan, että miksi? Joo, siis ensinnäkin sanotaan, että EU-taso on oikea taso siinä mielessä, kun globaalia vaihtoehtoa meillä on, ja tietysti, että kauppakumppanit on samassa, eli parempi kuin tämä kansallinen ehdottomasti. Se ainut kysymys siinä, mitä kysymme, ja on tämä huolellisuusvelvoite. Asianmukainen huolellisuusvelvoite kuulostaa jo paljon paremmalta. Kiitos Sirpa. Ja kyse on nimenomaan siitä, että kun siellä sanotaan esimerkiksi yritysten pitää perustaa tällainen niin kuin riskienhallinta- ja toimitusketjun tarkasteluorganisaatio, aivan oikein isolla pörssiyhtiöllä, globaalilla yhtiöllä se on. He niin kuin sanoivat, että antaa tulla vaan, mutta tämä PK-yrityspuoli, ja varsinkin silloin, kun ei ole toimintoja kotimaan ulkopuolella, tuodaan vaikka komponentteja, niin kuinka pitkälle, tavallaan, että mikä on sitä asianmukaista huolellisuutta, ja tämä on vähän sama, kun mennään yksityislain puolelle, että onhan nyt niin, että rikoksen vierestä katselu tai sen suojelu on rikollista, mutta sitten siinä vaiheessa, että missä se menee, niin tämä on se kysymys mun mielestä, että niin kuin huolellisuus velvoitteesta ja PK-yrityksistä, mikä pitää olla selvä, mutta itsessään ymmärrän tarpeen kyllä, ja EU-taso on oikeaa. Jos Hanna tulkitsen sinua oikein, niin tarkoitat sitä, että pienemmillä yrityksillä ei ole semmoisia lihaksia, millä he pystyvät sitä tuotantoketjua niin kuin ihan loppuun asti tutkimaan. Ei. Se on nimenomaan näin, että jos heillä on vaikka presenssiä eikä tuotantolaitosta lähellä sieltä, mistä raaka-aine tulee, niin heillä on hyvin rajattu tämä asianmukaisen huolellisuuden toteuttamisresurssit. Siitä on kyse. Pekalla oli käsi pystyssä. Ole hyvä, Pekka. Joo, kiitos. Nimenomaan ottaisin tuosta kiinni, että yritykset on resurssien puolesta hyvin erilaisissa tilanteissa, ja EU on totta kai niin kuin se meidän viitekehys. Ja globaali
eettiset normit tai jonkunlainen sääntely tai ohjeistus olisi varmaankin niin kuin hyödyllinen. Toimitusketjujen tarkastaminen, jos nyt puhutaan vaikka raaka-aineista, koko tuotantoketjun osalta, se on kyllä erittäin haasteellista myös isoillekin yrityksille selvittää oikeasti, että kuka tämän koboltin nyt on tässä matkapuhelimessa kaivannut. Ja puhumattakaan pienillä yrityksillä. Ja samaan aikaan sitten osa maailman yrityksistä toimii erityisesti tuolla EU:n ulkopuolella, taikka siis länsimaiden ulkopuolella omilla pelisäännöillä, niin erilaisilla pelisäännöillä. Ja tässä on tärkeää se, että pystymme vaikuttamaan myös siihen, että nämä meidän pelisääntömme ovat ne pelisäännöt, joilla myöskin näissä kehittyvissä maissa halutaan pelata. Eli niiden on oltava niitä voittavia pelisääntöjä. Ja tässä on kuitenkin niin kuin oikeasti kysymyksessä kuitenkin kilpailutilanne näiden pelisääntöjen osalta. Niin, esimerkiksi myös kolmansia maita tietysti pitäisi saada mukaan noudattamaan olemassa olevia sopimuksia YK tai OECD, jos puhutaan työoloista, niin sitten ilon, mutta keskitytään nyt enemmän tähän kiertotalouteen. Tuossa alussa, en muista kuka teistä sanoi, että on tämmöisiä vapaamatkustajayrityksiä myös suomalaisissa, mutta aika lailla julkisessa keskustelussa saa semmoisen mielikuvan, että no kaikkihan nyt ovat jo vastuullisia. Tässäkin tuli teiltä hyvin positiivisia näkemyksiä, niin onko, ehkä tämä kysymys on Minnalle, niin minkälaiset yritykset vielä tavallaan ovat vasta matkalla kohti sitä vastuullisuutta ja mitkä yritykset sitten jo ovat täysillä mukana siinä? Joo, kiitos. Siis tosiaan yrityskenttähän on hyvin heterogeeninen ja musta kyllä tuntuu, että aika monet tässä meidän keskustelijajoukossa sen tietää. Ja sitten se, että mihin se, niin kuin se vastuullisuuden toivelinja vedetään, niin vaikuttaa siihen, että mikä meidän näkemys on siitä, että onko esimerkiksi kaikki suomalaiset yritykset vastuullisia vai ei. Mutta mä sanoisin näin, että monet johtavista hyväbrändisistä suomalaisyrityksistä tekee todella paljon vastuullisuudessa. Ja sitten meillä on valtavan hyviä tällaisia innovatiivisia startup tai pieniä vastuullisuusyrityksiä, mutta sitten vastuullisia yrityksiä, jotka tekee niinku isoja asioita ja erittäin innovatiivisesti. Ja toki siellä keskikokoisten yritysten kastissakin löytyy vastuullisia yrityksiä, mutta sitten on paljon sellaisia, jotka ei ikään kuin niinku tässä sanoisiko vastuullisuuskentässä tee vielä ollenkaan niin hyvin kuin pitäisi tehdä tai voisi tehdä, jos me ajatellaan suhteessa näihin ilmastonmuutosongelmiin, biodiversiteettiongelmiin, globaaleihin eriarvoisuusongelmiin ja niin edespäin. Ja se voi johtua niin kuin resurssien puutteesta, on ne resurssit sitten rahallisia resursseja tai on ne sitten osaamisresursseja. Ja tässä sitten juuri ehkä niin kuin näiden yritysten, jotka ei ole taitojensa puolesta tai sen ihan oman niin kuin, liiketoimintansa puolesta siellä vastuullisemmassa päässä, niin he tietysti tarvitsevat enemmän niin kuin sitä tukiorganisaatioiden apua, että on se nyt sitten toimialajärjestöt tai on se erityyppiset konsulttiyritykset tai on se jotkut muut sitten niin kuin yhteistoiminnalliset kuviot. Ja sitten ne yritykset just tarvii nimenomaan sitä fiksua lainsäädäntöä myös liikkuakseen eteenpäin. Eli ne, jotka ei ole vielä siellä lainsäädännön ylittävällä alueella. Niina, ole hyvä, kommentoi. Eli kiitos. Varmaan ollaan samaa mieltä siitä, että yritykset on hyvin erilaisilla tasoilla tai ovat erilaisissa tilanteissa. Ja yhdyn täysin tuohon, mitä Minna sanoi, että suuret pörssiyritykset ja sitten on paljon näitä innovatiivisia startteja, joiden koko liiketoimintamalli on vastuullisuuden niin kuin edesauttaminen. Mutta ehkä tärkeää ja liittyy myös tuohon aiempaan keskusteluun tästä EU-lainsäädännöstä, että minne me halutaan vetää se vastuullisuuden raja, mistä Minnakin puhui, että mikä on se raja, se minimiraja, koska mä luulen, että se juridinen minimiraja on kyllä sellainen, että kaikki sen jo täyttää. Eli tavallaan niin kuin kukaan ei riko tällä hetkellä lakia, mutta tekeekö yritykset, kaikki yritykset niin hyvin ja niin paljon kuin he voisivat, niin se on toinen kysymys. Ja missä menee sitten sen tavallaan juridisen rajan ja sen tavoitetason
rajan, niin kuin, mitä, missä se menee ja miten me pystytään se kommunikoimaan hyvin erilaisille yrityksille, jotka on hyvin erilaisissa liiketoiminnoissa, on palvelua, teollista toimintaa, jossa voi olla ympäristövaikutuksia, on toisia, joissa voi olla henkilöstövaikutuksia, on niin kuin hyvin niin kuin monisyinen tämä koko kartta. Ja oikeastaan mulla ei ole siihen vastaustakaan, enkä yritä tätä niin kuin pienentää tätä ongelmaa, mutta mun mielestä meidän pitäisi ehkä keskustella siitä enemmän, että missä me nähdään, että se hyvä taso on, mitä meidän tietenkin pitäisi niin kuin tavoitella Suomessa, koska siitä voi tulla niin, että koko Suomelle se kilpailuetu, mistä mä puhuin, että se ei ole vaan ne edelläkävijäyritykset, vaan jos me saadaan ne, jotka on nyt vähän siellä keskitasolla, mutta ei kuitenkaan riko lakia vielä ottamaan se lisäaskel, niin tästähän voi tulla mahtava vientiase jopa Suomelle. No näin tietysti toivotaan. Ensin Hanna ja sitten Teija. Ja nyt ei kai... niin kuin tuntumalta, että... Joo, ole hyvä. Hetken ei kuultu, mutta nyt kuullaan taas. Hyvä. Tuntumalta, että ne mitä näkyy, että mikä niitä yrityksiä ajaa, jotka nyt on sitten siellä kärjessä, niin tietysti ulkopuolinen rahoitus on sellainen asia, jos on asiakkaat, jotka vaatii, mä muistan, että maailman 10 parhaan, olisiko 5 parhaan joukossa on yksi brasilialainen pankki, jota ihmettelin kauan, kunnes ymmärsin, että ketkä sen pankin asiakkaita on. Ja sitten tietysti niin kuin rahoitusmarkkinat varsinkin tällä hetkellä, siihen täytyy sanoa, että kyllä eurooppalaisella säätelylläkin on ollut siinä merkitystä, mutta se tulee yleensä joko asiakkailta, rahoittajilta tai omistajilta se selitys siihen, että miksi joku on siellä huipulla, ja sitten ehkä uskallan sanoa varovasti, että taas jos ollaan hännillä, niin voi olla, että vastaus taas kerran löytyy näistä kolmesta elementistä. Niin Hanna, ketkä ne brasilialaispankin asiakkaat oli, jotka selitti tämän asian? Heillä on paljon eurooppalaisia ja amerikkalaisia asiakkaita, jotka siis kun kilpailuttaa rahoituspalveluita, niin vaatii, että on tietyt asiat kunnossa. Juuri näin, ja tämähän on se heti, mitä Pekkakin sanoi tuossa alussa, että rahoitus on tässä tosi, tosi tärkeässä osassa, ja siihenhän itse asiassa myös EU nyt satsaa oikein kunnolla, mutta Teija, olin luvannut puheenvuoro sinulle. Niin tuosta Niinan puheenvuorosta, Niina ryösti aika paljon, mitä meinasin sanoa, eli mä luulen, että Pekka sanoi kans jotain sen tyyppistä aikaisemmin, että mikä olisi se voittava standardi tai pelisääntö, ja se ehkä niin kuin keskisuuren ja pienen yrityksen maailmassa en ollut paljon, paitsi yhden hallitustehtävän kautta kurkkasin sinne, niin mä luulen, että se on juuri noin, että ei ole resursseja lukea kaikkien maiden lainsäädäntöjä, jahtaisi se lainsäädäntö ei edes riitä esimerkiksi työolojen suhteen, ja jolloin sun pitää määrittää sitä vastuullisuutta uudella tavalla, niin mä luulen, että sellaisille pienemmille ja keskisuurille yrityksille, joilla ei ole resursseja näihin perehtyä, niin Suomi voisi toimia tämmöisenä vastuullisuuden työkalupakin rakentajana, jossa me määriteltäisiin se, että mitkä ne on ne hyvät pelisäännöt, johon kaikki suomalaiset yritykset minimissään sitoutuu. Ja sitten voi olla toki sellaisia isompia, jotka pystyy sitten vähän siihen päälle vielä tekemään. Mä luulen, että se auttaisi kauheasti, koska ei millään yrityksellä ole aikaa lukea kaikkien maiden lainsäädäntöä ja yrittää sieltä tulkita henkilöstöstä ympäristöön kaikkea siltä väliltä. Kuka teidän tämmöisen vastuullisuuden työkalupakin ottaisi tehtäväkseen? Onko se EK vai kuka? Mitä jos olisi joku tämmöinen yhteisharjoitus? Se olisi EK, muutamia yrityksiä. Se voisi olla jotain, mitä me tehtäisiin Suomessa työryhmäpohjalta, kutsua mahdollisimman monta eri tasoa mukaan. Eli jälleen tämmöistä yhteistä keskustelua, yhteisiä niin. Ratkaisuja. Niin. Erittäin hyvä. Sirpa ja sitten Pekka. Tuo tällainen yhteinen standardi ja työkalupakin kehittäminen erinomainen idea. Ja toivottavasti saataisiin myös sitten EU-käyttöön, kun juuri Hanna viittasi, että tämä on se oikea viitekehys, että me voidaan vaikuttaa kansainvälisesti. Mutta mä hiukan helpottaisin tätä PK-yritystuskaa sillä, että jos me ajatellaan tätä lainsäädäntöä, niin ihan selvästi tuolle Ossin pullalle, joka on täällä Hämeenlinnassa, se on liian vaativa ja se ympäristövaikutuskaan ei ole niin kovin iso. Mutta silloin me tosiaan puhutaan mikroyrityksistä. Ja tämä SME eli PK-yrityksen määritelmä on tosiaan varsin korkealla 500 työntekijää ja 500 miljoonaa on liikevaihto, niin kyllä sieltä resursseja löytyy. Ja silloin se ratkaisu, joka me toivottavasti saataisiin tähän työkaluun, oli se, että velvoitetaan se laittamaan vakiosopimusehtoihin. Niinhän yritykset toimii jo tällä hetkellä materiaalivastuun osalta. Ei se ole Huhtamäki yksin tai Kesko yksin, joka vastaa, tai Nokia.
jos se materiaali, mitä heille toimitetaan, ei vastaa laatumäärityksiä. Ja siellä on aika tiukat sanktiot. Ja sitten vastaavasti se velvoite vieriytyy eteenpäin koko sen toimitusketjun. Ja tämä on todella tärkeää, koska tätä kautta, jos me toimitaan EU-tasolla, niin me saadaan se voima, jolla myöskin esimerkiksi Aasian tai Afrikan tai muiden alueiden yritykset tuottavat sitä tietoa ja raportointia. Ja siinä myöskin tämä kolmannen osapuolen auditointi, jossa meillä on paljon auditointiyrityksiä, tulee apuun katsomaan, että todella tehdäänkö sitä, mitä sanotaan. Mutta ilman, että se on lainsäädäntövelvoite, niin ei yksi yritys, ja luulen, että tässä alkaa olla Suomen keskokin aika pieni, niin kykene vaatimaan koko alihankintaketjulta tätä tietoa. Mutta jos EU vaatii, niin me kukaan muutetaan tällä koko sitä maailmanmarkkinoiden pelisääntöä omalta osalta, koska me ollaan EU:na niin iso markkina, niin mä näen tosi ison mahdollisuuden eurooppalaiselle bisnekselle tässä. Nyt oli tainuantaa Pekalle ja sitten mennään Minna ja sitten Hanna. Kiitos. Palaan noihin rahoituskysymyksiin. Sekä erilaisissa trust fundeissa, jotka on monta kertaa sijoitettu kansainvälisiin kehitysrahoituslaitoksiin, että kehitysrahoituslaitosten rahoituksessa on hyvin pitkälle näitä pelisääntöjä jo kirjattu. Ja niillä pelisäännöillä näitä rahoitusta ainoastaan on mahdollista saada. Yhtenä esimerkkinä tuon esiin vaikka tuon IFC:n International Finance Corporationin puitteissa ilmastorahaston, johon Suomikin on sijoittanut yli 100 miljoonaa euroa, josta on myös mahdollista yritysten saada tietyillä edellytyksillä rahoitusta. Suomalaiset ei ole toistaiseksi tästä Suomen rahasta saaneet yhtään mitään, koska eivät ole pystyneet täyttämään näitä rahaston kriteereitä. Eli siinä on vielä tekemistä myöskin niin kuin kotiläksyjen tekemisessä. Ja siihen tietysti niin kuin haasteena on toimijat, joilla on sitten omat rahat käytössä ja jotka eivät katso tarpeelliseksi toimia näiden pelisääntöjen mukaan. Ja se on sitten loppuasiakkaiden asia päättää, että miten he haluavat tämän vastuullisuuskysymykset ratkaista. Lähdetäänkö näillä pelisäännöillä, jotka ollaan itse asiassa käytännössä aika pitkälle länsimaisten toimijoiden toimesta tuonne kehitysrahoituslaitoksiin saatu. Eli ne pelisäännöt oikeastaan löytyvät sieltä. Minna. Hyvä, kiitos. Tähän Niinan ideaan, että Suomelle kilpailuetu tällaisesta kokonaisvastuullisuudesta, se on erinomainen idea. Ja sitten se, että kuka sitä edistäisi, että miten me nostetaan näiden pienehköjen yritysten, joilta omia kyvykkyyksiä puuttuu, niin on jo keskuskauppakamarin tällainen ilmastositoumus ja ihmisoikeussitoumus, kutsutakoon sitä nyt vaikka instrumentti tai mekanismi, joka on juuri sen takia luotu, että nämä pienet yritykset, jotka ei oikein niin kuin melkein ymmärrä, että mistä on kysymys, niin saisivat jonkun raamin ja sitten toisekseen saisivat niin kuin jonkun merkinnän siitä, että millä he voivat niin kuin sitten toimitusketjussa asiakaspäähän, yritysasiakaspäähän osoittaa, että meillä on tämä asia kunnossa. Ja mun mielestä tuohon koalitioon olisi nyt, että jos jotain ruvetaan järjestelemään, niin siitä voisi vaikka alkaa tästä keskuskauppakamarin olemassa olevasta systeemistä. Ja sitten heitän tähän keskusteluun vielä sellaisen pointin, että tämä vastuullisuus ei tosiaankaan ole mikään yksi könttä. Eli esimerkiksi tämä, mistä Pekka nyt puhuu, että nämä suomalaiset yritykset niin kuin heikosti saa näitä IFC:n ja Maailmanpankin YM-rahoituksia, niin se liittyy mun mielestä vielä suuremmassa määrin ihmisoikeusosaamisasioihin kuin ympäristö. Osaamisasioihin ja että suomalaiset yritykset on niin kuin jollain tavalla pikkusen kommunikaatiokyvyttömiä ja sokeita, jos puhutaan nyt erityisesti siitä niin kuin pienempien keskikokoisten yritysten päästä, niin tässä ihmisoikeuskysymyksessä, ja se tietysti pitkälti liittyy siihen, että kotimaassa lainsäädäntö on pitkään huolehtinut ihmisoikeusasiat, ja sitten on vähän niin kuin
vähän sellaista meillä kulttuurista pääomaa siihen, että oltaisiin paljon tehty liiketoimintaa sellaisissa maissa, joissa ihmisoikeudet on ongelma. Mutta mä oon tuon asian kanssa ollut paljon tekemisissä, ja me huomattiin, että kun mun ryhmän tutkijakollegat kävi kouluttamassa FinPartnershipin, joka on yksi tällainen esivaiheen pienten rahojen myöntäjä, niin näitä yrityksiä, jotka haki niitä rahoja, niin siellä läpimenoajat lyheni ihan dramaattisesti niiltä yrityksiltä, eikä siitä ollut kysymys kuin puolen päivän koulutuksesta ja erityisesti panostettuna siihen, että et mitä on niin kuin ihmisoikeusvaikutuksellinen, innovatiivinen liiketoiminta. Se on selvää, että ihmisoikeudet ovat äärimmäisen tärkeitä, kun puhutaan vastuullisuudesta, mutta koska meidän on pakko jotenkin nyt tänään rajata keskustelua ja me puhutaan kiertotaloudesta, niin toivotaan, että jonain toisena päivänä pystytään yhtä hyvin paneutumaan vielä ihmisoikeuksiin. Ja tietysti esimerkiksi Huhtamäelle työolot ja muut, me toimitte muistaakseni yli 80 maassa, niin joudutte niiden asioiden kanssa olemaan jatkuvasti tekemisissä. Mutta Hanna. Niin, joo. Halusin tuohon vielä, mitä Sirpa sanoi näistä vakiosopimusehdoista. Se on niin kuin tavallaan yrityksille tuttu ja ikään kuin helpohkokin, ja sitä on joidenkin maiden kansallisissakin yritysvastuulaissa, mutta tietysti se ei ehkä näitä meidän ihan kinkkisempiä ongelmia. Ja joskus kävi tätä keskustelua, kun nyt on puhuttu koronan jälkeen, että tuotanto tyttää, tuotanto siirtää kotimaahan, tämä hyvä homma kaikki Eurooppaan, mutta mitä kauempana tuotanto on raaka-aineen lähteestä, ja sieltä, missä se työ tapahtuu, niin se ei välttämättä vastuullisuuden kannalta ole paljon. Tästä ajatuksesta tykkäsin. Euroopassa on kuitenkin poliittisesti puhuttu paljon, käytetty tätä due diligence, eli tämmöistä koko toimitusketjujen asianmukaista auditointia. Ja siihen ei ehkä 500 sadan ihmisen yritys pysty, jos ne vaikka myy 80 markkinalle, vaikka kasvojen tunnistusteknologiaa, ja heidän pitäisi varmistautua, että loppukäyttäjä ei käytä sitä vaikka etniseen profilointiin. Mennään näihin niin kuin pahimpiin tapauksiin, tai sitten sellaisiin maihin, jossa hallituksen siunauksella ja piilettelulla, vaikka on ihmisoikeusloukkauksia tai pakkotyötä, niin siihen hyvin huonosti pääsee kiinni, jos ei pääse edes YK-tarkastajat. Et näitä niin kuin kinkkisimpiä toimitusketjun täysin toisessa ääripäässä, niin tämä vakiosopimus ei poista, mutta toisaalta sitten ei voida ehkä PK-yrityksiltä edes tämän kokoisilta huolellisuusvelvoitteen nimissä vaatia. Nämä on näitä, mitkä meidän kaikkien pitää istua yhteen ja miettiä, että millä kaikilla tavoilla niin jotenkin päästäisiin kiinni, koska ne on vaikeita asioita. Hei, puhutaan innovaatioista, niin kuin Niina hyvin sanoi ja jonka kerroin, että innovaatiot pelastaa maailman, niin ollaanko me niin hyviä suomalaiset innovaatioissa, kun me aina niin kuitenkin halutaan ainakin ajatella olevamme? Kuka haluaisi kommentoida? Joo, Niina, ole hyvä. No mä voisin vaikka aloittaa. Siis meillähän on sellainen tilanne tänä päivänä, että me sijoittaudutaan aika monessa tämmöisessä eri indeksissä aika korkealle. EU:n innovatiivisuusindeksi taisi olla se kolmas ja Bloomberg oli seitsemäs ja mitä kaikkea niitä nyt onkaan. Mutta ja miksi näin on? Niin, ja mitä se tarkoittaa? Niin kun mä nyt tätä olen miettinyt, nyt meillä tässä toisella puolella sitten on se, että meidän talous on sakannut aika pitkään. Eli tämä me Business Finlandissa tai varmaan ehkä tämän pöydänkin ympärillä kaikki ajatellaan, että innovaatioista syntyy talouskasvua. Niin miksi se, että kun me olemme näin innovatiivisia, niin se ei ole synnyttänyt meille talouskasvua. Niin se voi olla niin, että meidän on täytynyt rakentaa se innovatiivisuus ja sitä on tehty pitkäjänteisesti, mutta ollaanko me menossa nyt väärään suuntaan, kun meidän tutkimusmenot on hiipumassa. En tiedä, vastaisiko tämä kysymykseen, mutta mä sanoisin, että meillä Suomessa on tosi paljon innovaatiokapasiteettia. Meillä on hyvä keskimääräinen koulutus. Eli meillähän on PISAssakin, me on pärjätty sen takia, että meillä aika moni ihminen saa hyvän koulutuksen. Meillä aika harva saa semmoista top, meillä ei ole top-yliopistoja tai top-yksityisiä kouluja, vaan meillä on hyvä koulutustaso meidän työntekijöissä ja meillä on elämänlaatu aika hyvää, eli meillä on sitä innovaatiokapasiteettia, mutta ehkä meillä ei ole sitä kyvykkyyttä tehdä siitä liiketoimintaa tarpeeksi hyvin. Eli se on se, missä tämä nyt jää niin kuin jalkoihin, tämä meidän
meidän juttu niin sanotusti, että keksitään, täällä, mutta ei myydä. No Niina, täällä ihan samanlainen yleisökysymys. Osaavatko suomalaiset yritykset kaupallistaa innovaatioita riittävän hyvin pärjätäkseen kansainvälisessä kilpailussa? Anna Minna vastata tähän näin. Joo, kiitos. Yhdyn ihan tuohon edelliseen, että Suomessa erityisesti teknologinen innovointi on korkealla tasolla, mutta sitten meillä on huomattavasti heikompaa se, mitä tässä nyt sitten sanotaan kaupallistamiseksi, mutta mitä mä näkisin, että on sellaista niin kuin myynti- ja markkinointiosaamista, on liiketoiminta, malli-innovointiosaamista, palvelu-innovointiosaamista. Ja se, että meillä on niin kuin ne paukut menee niin voittopuolisesti sinne teknologiseen innovointiin, niin on johtanut tosiaan siihen tilanteeseen, että me ei saada niin kuin yritystoiminnalle ja sitä kautta sit kansantaloudelle niin suurta hyötyä sitten näistä innovaatioihin laitetuista panoksista, kun helposti myydään ne sitten niinku aihioina ulos jo aika aikaisessa vaiheessa, kun ne ei sitten kaupallistuneetkaan. Ja tästä tilanteesta meidän pitäisi niinku päästä liikkumaan semmoiseen tilanteeseen, mikä nyt esimerkiksi kun tämä ikuinen Ruotsi-vertailu jos otetaan, niin siellä se markkinoille tulo, sen ympärillä innovoiminen, liiketoiminta ja palveluinnovoiminen ja se niinku, asiakas ymmärrys on niin kuin ihan toisenlaisessa arvossa, että meidän täytyy niin kuin panostaa siihen enemmän, eikä vaan, niin kuin, että rahaa pitää koko ajan laittaa enemmän, koska nyt mä oon siis joskus sanon näin, että me ollaan tämmöinen teknologian kehityslabra, ihan kiva, se on parempi kuin banaanivaltio, mutta silti olisi niin kuin tosi kiva olla sit se maa, joka ottaa vielä sen seuraavankin stretchin, eli että tuottaa sit niistä innovaatioista niin kuin kansantalouteen myös käyttövoimaa. Kyllä, koska siitähän loppujen lopuksi on kyse. Siellä moni nyökytteli, olette paljon samaa mieltä tässä. Sirpa, ole hyvä, kommentoi. Juuri näin. Meillä on hyvin teknologiapainotteista tämä innovaatio ja digitalisaatio painottunutta. Ja silloin me ei ehkä katsota sitä tarpeeksi laajalla kysymyksellä. Toinen, josta ehkä ei tänään nyt puhuta enempää, niin se on kyllä meillä on ihan hirvittävä riskipääoman puute. Se on sekä Suomessa että Euroopassa rahoitusmarkkinoiden rakenteen vuoksi. Ja tässä meillä pitäisi olla myös eurooppalaisia rahoitusmekanismeja. Että ihan nämä kansalliset ei taho riittää silloin, kun tehdään isoja hyviä investointeja, innovaatioita ja tällä puolella se eurooppalaisen riskirahoituksen rahastojen aikaansaaminen, jotka kykenevät myös kansainvälistä pääomaa enemmän imemään, niin olisi aivan toista. Sitten se toinen, minkä mä haluaisin sanoa, kolmas itsensä innovaatioihin, on se, että innovaatioita pitää katsoa holistisesti. Eli se ei ole vain teknologia tai tuote, se on se future-proof, tulevaisuus testattu, kyky katsoa se 10 ja 30 vuotta eteenpäin, mitkä on tulevat ympäristöhaasteet, esimerkiksi väestökehitykset, ja tietysti siellä on nämä normaalit, mitä yritykset tekeekin aika hyvin, kuluttajapreferenssit ja muut. Ja silloin täytyy olla osana innovaatiota, esimerkiksi tämä liittyy kiertotaloutta ja muuhun, niin se oivallus, että jos maapallon rajat tulee vastaan, niin se tarkoittaa, että sen, mitä tehdään, niin täytyy olla resurssitehokkaampaa, vähäpäästöisempää, biodiversiteettiä suojelevaa, ja meidän pitää sekin olla innovaatio. Tässä palaa vähän Anna kanssa tuohon keskusteluun, että miten me tehdään niitä valvontaketjuja. Ja mä itse uskon, että siellä voidaan niin kuin tämän yhteistyöauditionnin kautta tehdä paljon myös sillä due diligence-pelisäännöllä. Ja silloin kun ei voida, niin se iso kysymys on, ja tämä on myös niin kuin bisneksellisen ratkaisukysymys, pitääkö meidän olla sitten Palestiinan ja Israelin välissä konfliktissa tai sellaisilla toiminta-alueilla mukana myymässä tai hankkimassa, minne YK on ihmisoikeustarkkailijat, jotka eivät pääse paikalle. Vai pitääkö maksaa, koska sitä työvoimaa ja tuottamista tehdään aika monessa paikkaa jostakin muualta. Ja siihen innovaatiot usein me ajatellaan, että me tehdään tätä niin kuin me nyt tehdään. Ja kun me ei voida tehdä tällaista sen paremmin, niin sitten ei voi vaatia, että mä tekisin paremmin, koska mä en voi selvittää sitä. Ja silloin niin osa sitä innovaatioita olisi myös se miettiminen, että no okei, pitäisikö mun miettiä koko sitä hankintaketjua,
tai sitä, mitä teen ja miten sitä kuluttajatarvetta tyydytän, niin uudella tavalla. Ja ympäristön kautta nämä tulee yhä enemmän. Palvelullistaminen, dieselmoottori ei ole liikkumisen ratkaisu, eikä aina ihan kaikki bioenergiamuodotkaan, niin kuin me tiedetään, palmiöljyt ja muut. Ja toisaalta taas aivan upeat innovaatiomahdollisuudet on jossakin esimerkiksi Suomessa kestävä biopohjainen ja sitten tämä tuotepalveluna. Ja siellä pitää olla niin kuin se innovaatio. Tason pitää olla tarpeeksi korkealla. Ajuta, että tämä on seiväshyppy, eikä vaan aitajuoksu. Että esimerkiksi resurssitehokkuudessa vuonna 2050 pitäisi olla 10-kerroin. Ja se ei ihan nyt vaan sillä logistiikkaa tiristämällä onnistu, vaan silloin pitää miettiä erilaisia toimintamuotoja. Aika paljon haastetta ja ei tämä ole älyllistä laiskuudesta kiinni, mutta väitän, että tämä pitäisi olla korkeammalla yritysten agendassa, ylipäänsä kaikilla yrityksillä, monilla maailmassa ja Suomessa se toki jo onkin. Ja tätä siellä pitää kyetä tuottamaan. Annetaan teidän suuryrityksen edustajana puhua. Niin siis suomalainen innovaattori on ihan hahmo erilaisissa yrityksissä sellaisia seuranneena. Eli yleensä teknologiataustaisia, he on kauhean innokkaita siitä, mitä he keksivät. Oli se sitten jotain todella isoa tai jotain pientä asiakkaan parantavaa asiaa, mutta se on juuri näin, niin kuin tässä on todettu, että sitten joskus jää irti se viihdekehys, että ihan puhtaasti ei keksimisen ilosta ehkä nimenomaan saada tästä sitten kaupallista tuotetta. Ja se on varmaan kaikissa niissä yrityksissä, joissa mä oon ollut töissä, se haaste. Ja sitten siinä on tuo kaupallisuuskysymys. Mutta sitten se on varmaan myöskin tällainen koulutuksellinen kysymys. Ja mä tiedän, että yliopistot on tässä kehittyneet, mutta että mahdollisimman poikkitieteellisesti opiskeltaisiin asioita, että ne teknologiapuolelle keskittyvät ihmiset opiskelisivat myöskin jotain muuta ja tai tekisivät yhteistyöprojekteja sitten muun alan opiskelijoiden ja yritysten kanssa, jolloin se olisi enemmän asiakaslähtöistä se keksiminen ja innovointi, koska se on niin kuin yritykselle tärkeää, että se keksintö, se innovaatio, eihän se ole aina mullistavia keksintöjä, se voi olla myöskin arjen pienten tuotteiden parantamista, mutta niitä täytyisi olla kaupallisia. Niitä täytyisi tuottaa jotakin. Ja me nyt harjoitellaan kovasti sitä, että miten me tehdään nyt tässä raakamateriaalipuolessa ja tässä vastuullisuuden lisäämisessä niin innovaatioita asiakkaan kanssa yhdessä niin, että päästäisiin tuohon, mitä Sirpa kuvasi luonnon ja ympäristön näkökulmasta. Täällä on tullut pari täsmäkysymystä yleisöltä. Niin, ensin, minkälainen on suomalaisyrityksen menestystarina 5 tai 10 vuoden päästä? Olisiko tämä semmoinen Minnan vastattava kysymys vai Niinan? Niina, voin ottaa. Mä voin ottaa lyhyesti kantaa, että suomalaisen yrityksen menestystarina on sellainen, että kehitetään innovaatioita samalla, kun tehdään liiketoimintaa. Ja silloin, kun tosiaan kehitetään innovaatioita, niin ollaan niin kuin samaan aikaan jo jalka siellä asiakaspäässä ja sitten siellä tulevaisuudessa, mitä Sirpa kuvasi äsken, ja siinä nimenomaan tämä yhteistyö niin kuin toisaalta eri ammattiryhmien välillä, että niiden, joilla on se asiakasymmärrys ja niille, joilla on se teknologinen ymmärrys, on tärkeää, mutta sitten myös niin kuin se keskustelu muiden sidosryhmien kuin vain niiden asiakkaiden kanssa on erityisesti tässä tulevaisuushorisontissa erityisen tärkeää, ja se voi olla parhaimmillaan ihan mieletön niin kuin läpimurtoasia siinä innovaatiopuolella, että sitä kyvykkyyttä mä mielelläni toisin tänne Suomeen lisää, että mä oon eurooppalaisella tasolla tutkinut niin kuin vertaillen tällaisia sidosryhmien kanssa yhteistuotettuja innovaatioita. Ja Tanskassa ja ihme kyllä myös Saksassa, niin aika paljon niin kuin kyvykkyyksiä näyttää olevan siinä, että miten niin kuin hyödynnetään innovaatioprosessien niin kuin valtavassa nopeuttamisessa sitä muiden sidosryhmien inputtia niissä prosesseissa. Kommentit Niina ja Hanna. Joo, meinasin kommentoida tuohon edelliseen, mutta nyt osuu hyvin tähän Minnankin tuomaan asiaan, koska innovaatioprosessi voidaan nähdä lineaarisena tai sitten iteratiivisena. Eli mun mielestä, mitä Minna juuri selitti, niin sehän on niin kuin iteratiivinen, eli se tarkoittaa sitä, että innovaatio ei ole, että ensin Pelle Peloton keksii idean, sitten joku rupeaa kehittämään siitä kaupallista tai siis niin kuin
toimivaa tuotetta tai palvelua, sitten joku rupeaa miettimään sen markkinointia, sitten joku rupeaa miettimään sen myyntiä ja sitten sitä ruvetaan myymään. Se ei mene tälleen pötkössä, vaan se, jos se pystytään hoitamaan niin, että siinä on niin kuin, ollaan heti alusta tekemässä näitä kaikkia, juuri tätä sidosryhmätyötä, ja viedään, okei, tämä proto ei toiminutkaan, tässä oli huono juttu, näin, tämä asiakkaat ei tätä halua, tätä pitää muuttaa, niin silloin se menee paljon nopeammin se prosessi, ja siitä saadaan paljon tehokkaampi. Mutta ehkä vielä sitten siihen alkuperäiseen kysymykseen, että mikä on suomalaisten yritysmenestystarina, miten se nyt olikaan 5 vuoden kuluttua, niin mun mielestä suomalaisten yritysten pitäisi lähteä ulkomaille, kansainvälisille markkinoille paljon nopeammin, koska Suomen kotimarkkina on niin pieni, ja kasvu täällä tulee, niin kuin rajat tulee aika nopeasti vastaan, eli pitäisi, se on aika paljon vaadittu, että pitäisi miettiä niitä kaikkia sidosryhmiä, mutta pitäisi heti myös ruveta miettimään sitä kansainvälistymistä. No niin, mä lopetan. Hanna, mulla on niin hyviä kysymyksiä vielä, että siksi mä vähän nopeutan. Hanna, vastaa sä vielä nopeasti tuohon. Joo, itsehän en ole mikään innovaattori, mutta lainaan itseäni viisaampia tietysti siinä esimerkiksi, että kun ajatellaan niitä rohkeita 30 vuotta eteenpäin investointeja, sellaisia, mitkä sitten vaikka vähän hiilisyyden kannalta on parhaita, niin vähän nojaan niin kuin vaikka Mika Anttosen viimeaikaisiin kirjoituksiin, että siinä ehkä tietty teknologia, neutraalius ja sääntelyn logiikka ja tämmöiset niin kuin pitkän aikavälin päästökaupan kaltaiset ohjausmekanismit, jotka laittaa hinnan luonnonvaroille, niin varmasti on parhaita. Ja tämmöiset lyhytaikaiset risupaketit, niin ne ei välttämättä sitten yrityksille anna sitä mahdollisuutta hakea riskirahaa tänne Suomeen. Ja myös tykkään kyllä Niina Kokolan ajattelusta tästä lähdetään maailmalle, koska se, mikä täällä voi tuntua tylsältä, saattaakin olla jossain niin kuin kovassa huudossa, varsinkin nyt, kun tuota valtioiden rahaa on saatavissa. Ja kun mä sanoin, että mulla on hyviä kysymyksiä, niin tarkoitin siis yleisökysymyksiä. Täällä on Pekka Voutilaiselle suora kysymys. Onko Suomen Afrikka-strategian tavoite kirja kiinni Kiinan markkinaosuuden kasvua vai onko sillä muita tavoitteita esimerkiksi tarjota parempia kestävän kehityksen ratkaisuja? Jos otan tästä heti kiinni. Suomen Afrikka-strategian ylöskirjattu tavoite on, yksi niistä on kaksinkertaistaa kauppa Afrikan kanssa. Ja suomalaiset on olleet monia vertaismaitamme varovaisempia lähtemään esimerkiksi Afrikan markkinoille. Osin se perustuu varmasti varovaisuuteen, riskinottohalukkuuteen ja myöskin siihen, että isotkaan yritykset ei välttämättä sitten ihan tunne niitä olosuhteita. Me tullaan panostamaan ja ollaan panostettu tähän kestävän kehitysten tavoitteiden ymmärtäminen ja sisäistäminen toiminnassa on ensiarvoisen tärkeää. Me ollaan sijoittamassa Afrikan pankkiin, kehityspankkiin, kansallista asiantuntijaa kiertotalouteen. Ja tämä on koko Afrikan laajuisesti erittäin tärkeä asia, jossa meillä on merkittävä kilpailuetu näiltä osin. Niin kuin Niina Kopola totesi, niin ehdottomasti suomalaisia on saatava enemmän tuonne kansainvälisille markkinoille ja läsnä saamaan referenssejä ja referenssien kautta ymmärtämään niitä ongelmia, joita pitää ratkaista. Eli tästä teknologiakeskeisyydestä ratkaisukeskeisyyteen. Ja sanoisin innovaatioista vielä, että kyllä, yksi mittari on laskea niitä rahamääriä, mitä R&D-toimintaan, T&K-toimintaan laitetaan. Toinen on tietenkin sitten se, että katsotaan niitä tuloksia, joita sillä saadaan ja minkälaisia kaupallisia onnistumisia se tuo mukana. Täältä röyhkeästi etänä keskeytän, koska vielä on tullut Sirpa Pietikäiselle tosi hyvä kysymys. Ja itse asiassa mä toivon, Sirpa, että sanoisit tähän kyllä tai ei vastaukseen. Ja kysymys on, että onko yritysvastuun sääntelyllä ylipäätään mahdollista luoda maailmanlaajuisesti tasainen pelikenttä, joka on kaikkia kohtaan reilu? Kyllä. Aivan yhtä paljon kuin se on taloudellisesti reilu, että ihan yksi yhteen Suomen pelisäännöstöön nyt tuskin saadaan, mutta kun mä katson sitä kiinnostusta, mikä Kiinalla on olla mukana kestävän rahoituksen alustassa ja keskusteluissa ja kiinnostus kiertotalouteen,
niin se on orastavaa. Siellä tehdään enemmän kuin me nähdään. Ja kyllä Bidenin hallinnon reaktiot sekä kestävän rahoituksen paketin ja kiertotalouden osalta on ollut kovin positiivisia. Että ehkä me nähdään tuon Glasgow'n ilmastokokouksen yhteydessä jotakin ulostuloja. Ja itse asiassa minulla on aika vankka usko, että silloin kun me saadaan tämä edistyksellisen bisneksen ja ennen kaikkea rahoitusmarkkinoiden tuki, mikä nyt on yhä kasvavasti siellä takana, niin näille hankkeille, niin se voi kuulkaa olla niin, että bisnes pelastaa maailman ennemmin kuin mitä me poliitikot pelkästään resoluutiolla ja YK-päätöksillä saadaan aikaiseksi, vaikka kovasti sitäkin yritetään, koska siellä on ihan siellä juuritasolla myös, jos on tahtoa, niin keinoja ratkaista, koska minä en osaa sanoa yhdelle yritykselle, vaikkapa Huhtamäelle, että miten teidän bisnestänne pitäisi tehdä, mutta että jos teillä on ekologinen ja osaaminen yhdistettynä bisnes- ja teknologiaosaamisen, te voitte keksiä juuri sen niin sanotusti out of the box ratkaisu, mitä kovin teillä nyt tehdäänkin ja yhdessä asiakkaiden ja muiden kanssa. Ei, näinhän tämä juttu voitaisiin tehdä ja se on se isoin innovaatio. Meillä on 2 minuuttia tätä keskustelua jäljellä, niin tavallaan ollaan tultu sen äärelle, että tämä on valtavan iso kysymys ja tätä ei niin kuin ratkaista pelkästään yksittäisillä asioilla, vaan kokonaisvaltainen juttu, niin ehkä tämmöinen niin kuin iso kysymys tähän loppuun, kun on kysy kuitenkin siitä, että kestääkö meidän maapallo, että onko meidän tulevilla sukupolvilla maapalloa, missä elään, niin toimitaanko me tarpeeksi nopeasti? Että onko teillä optimismia tähän? Mä toivon tosi lyhyet vastaukset. Itse asiassa, Minna, vastaa sinä ensin. Katsotaan, paljonko aikaa riittää. No, kyynisyys ei koskaan ole se ratkaisu, että vaikka kuinka heikolta näyttäisi, niin silti aina pitää toimia. Eli kyllä meidän kannattaa ilman muuta toimia ja tarpeeksi on positiivisia merkkejä ilmassa, että ainakin minun kaltainen optimisti uskoo. Jos muut on, laittakaa optimistit kädet pystyyn. No tämähän on ihan mahtavaa. Ehkä mä lopetan tähän, koska musta on niin kuin tosi hyvä, että meillä on 6 optimistia ja tässä on kuitenkin kyse niin kuin siitä, että saadaanko me tämä maailma pelastettua. Minna Halme, Niina Koppola, Hanna Laureen, Sirpa Pietikäinen, Teija Sarajärvi ja Pekka Voutilainen. Kiitos ihan mahtavasta keskustelusta ja onnea todella tärkeään työhönne, että tässä on kaikille tekemistä. Ja kiitos kaikille yleisölle, tosi hyviä kysymyksiä, niitä otettiin täällä aina silloin tällöin esiin. Ja ei muuta kuin oikein hyvää kesää ja kunnes taas tavataan näissä samoissa merkeissä, Think Circlein merkeissä. Kiitos.